Hello, mä oon Pakpa ja jälleen jatkuis nää TikTok lifehacks-videot. Ja tänään vuorossa mä latasin tää ase ja mä tekisin niin meidän ampua, mutta ehkä mä teen sen yllätysampumisen yhtäkkiä. Mitä sä ammut? Sua. Mut joo, näin ekana koitetaan sellaista, missä voi tehdä omatekoisen tarran. Eli te voitte piirtää minkä tahansa kuvion ja sitten leikata se ja tehdä tän metodin, niin te saatte ilmaisia omanlaisia tarroja ilman, ettei mitään ostaa mitään vekottimia. 50 tussia ja puolet on saman värisiä. Anteeksi Tolonen, älä ylireagoi, vaikka mä ylireagoin. Ja mä veikkaan, että te osaatte varmaan epäillä näistä väreistä, mitä mä aion nopeaa tässä väseistä. Niin nopeaa, että tästä voi tulla jotain hyvin. Mä Toblerone vai? Punainen ja... Toblerone on keltainen. Mä yritän tehdä nopeaa. Hetki, pieni mua katkes ajatus saman tien, kun mä sanoin, että mä yritän tehdä nopeaa. Ja no siellä tuli tietysti Siis mä en osaa piirtää enää nyt, kun mun pitäisi niinku tehdä nopea piirros. Tuota minionilta. Aa, teet sä minionia? Minä nyt sulla housuissa. Hauku itse just mulla. Mä en nyt näy sitä huppua pään päällä ollenkaan. Sitten se pitää vielä värittää. Mitä mä huomasin tossa videossa, käytti yksipuolista teippiä. Mut sitten taas kun miettii yksipuolen teippiä, mitä se teki, sieltä tuli tosi huono tarra. Joten mulla on kaksipuolista teippiä, joten me saadaan täydellinen tarra, koska molemmat pinnat on... Onpa likasta. Mä haluan käyttää tätä, kun se on likainen. Mitä sille tapahtuu? Mä sheivasin sinne. Vaksasin. No aika karvaton kaveri. Ehkä se leikkaaminen, kaikki leikkaaminen vasta kun te laittaa teippikerrokset. Mä en halua sitä lähelle mun naamaa. Mä en halua teitä niin lähelle mun naamaa. Mulla on henkilökohtainen raja, joka menee tässä. Mutta ei, mä tykätään susta. Älä tule niin lähelle. Mä tykätään susta. Se on epämukava, jos joku tulee ihan iholle. Onko mä esittelen sun outfitin tänään? Katsoi. Musta tuntuu, että sä esittelit sen jo. En mä tiedä. Ihan sun naamaa. Iohuokosia esittelin. Enimmäkseen. No nyt kun se on kaksipuolista teippiä, niin te voitte koska vaan ite lystää irrottaa sen ja teipata jonnekin. Mä joudun taas leikkaamaan sen. Älä kato mennä vihaisesti. Kuvittele, että tää on niinku sun fanin naama. Vaikka olisi fanin naama, mä en halua sitä kiinni mun naamaan. Todella epämukavaa. Ihminen tai eläin. No eläimet on ainut, jotka saa tuon naamaan kiinni, koska... Okei, mä oon eläin. Se et oo eläin. Päästetään eläin ääniin. Kuulostat hevosena siltä, että sä kärsit. Okei, no aivan oikein. Okei. Aika kauhea aasi. If I can say. Ei se kyllä ollut aasi. No mikä se oli? Kana. Kanat päästää kot. Aasi päästää tota sun ihmeääntä. Mun tarrani on valmis. Se näyttää tältä. Ja sitten täällä takana on tällainen keltainen. Koska se on kaksipuolista tarraa. Eli... Häh? Mihin mä nyt laittaisin? Mä nyt laitan sen vaikka tohon. No, se on filtti. Wow, se on oikeesti oma tekonen. No niin, ja se ei lähde sitä pois. Noniin. Niin kun nyt on vähän silleen, että... missä se teippi on? Tää teippi on niin tykkyä tavaraa, että kattokaa sitten, jos te oikeesti laitatte tällä teipillä, kattokaa sitten vähän tarkkaan, mihin te laitatte, koska tää ei oikeesti lähde niin vaan irti. Eikä toimii? Joo, se toimii, se on perfecto. Miksi mä tiennyt tätä aikaisemmin, mä oon tehnyt niin paljon tarroja. Onneksi sä tiedät. Nyt mennään sitten semmoiseen ruoka-aiheeseen tässä välissä. Ruokaa. Mut nyt ei silleen niinku syödä, mutta nyt tehdään... Tehdään maailman isoin oreo. Eli toisin sanoen, otetaan paljon oreoita. Ja sitten niissä pitää irrottaa se valkoinen. Sitten stäkätä siitä semmonen jäätävä vuori. Ja mun nettini on idas kuin... Mitä mun netti katkes kesken kaiken? Ei kai se oo feikki, koska mulla tuli nälkä sun kuvailusta. Se ei oo feikki, mut siis miten voi olla? Mä katon videota, mun netti on yhtäkkiä ha, sorno! Mulla on siis niin hidas netti, että toi ihminen on silleen... Eli mulla on tällaisia double fillet, jotta me saadaan mahdollisimman iso, niin sit siis on double. Kattokaa miten paksuja ne on! Mä oon joskus lapsena viimeksi ostanut näitä double. Jos näitä olisi joku mä lapsi, mä en muista, mä oon ehkä kerran ostanut näitä double. Tai sit mä en ostanut ikinä.
I don't know. Se on no, se pohja. Niin, no tää voi olla pohja. Saanko syödä? Joo, kun sä et mussuta ääniraittaa. En. Ja sitten täältä näin mä vaan pistän viiltelemään. Ja sit mä kokoan ne kaikki tohon silleen niinku junaan. Eli joo, siinä on lopputulos ja mä otin myös tommosen toisen rasian, missä on vähän enemmän niitä. Laitetaan tota kansi kiinni. Se on joku 15 senttiä. Mua suorastaan saattaa ällöttää katsoa tätä. Kelkää miten paljon kaloreita tässä on. Mitä me tehdään sen kanssa? Jos tässä olisi niin paljon sokeria, niin tekis me jos mun pakko sanoa, että laita se niin paljon kuin pystyt. Joo. Tää ei oo mikään P-show. Nyt ei oo idea olla nästi. Kelaa miltä se näyttää kamissa, kun haluuks sä tehdä sen mun sijaan? Voi mä haluun näkyä kamerassa. No niin. Ja täällä pidä mua tekemään mitään. No mitä sä oot tehdä tuolla? En mä tiedä. En ainakaan tehdä sitä. Miksi nämä sun molemmat vaihtoehdot on niin kyseenalaisia? Mistä olisi sen päälle? Laitatko sä sen kurkuun? No, what? Laita tuon hyllyyn. Mistä minä tiedän, mitä me tehdään siellä? En mä kättiä muuten kuin, että no, se oli todella ärsyttävän työläs tehdä, nyt kun se on tässä valmiina. Ota pala edes, niin kuin ihan semmonen hyvä iso pala. Mä voin purasta tästä sivusta. Sit sä rikot sen, mä haluun purra eka, mut se ei näy. Ai hei, miksi korkki tuli pois? No et se on helpompi laittaa se kurkkuun asti. Sä käskit mun tehdä sen kamerassa, niin mieti vähän. En mä, mulla on pieni suu. Mua ei ole kättää. Entäs mä työnnän tätä ylöspäin, just kun se osa suu. Okei, mä mikä toi ilme? Rehellisesti. Musta tuntuu, että mun suussa on 100 grammaa sokeria vai? Ainakin. Ei oo hyvä. Katso, että vähän keksii mukaan. No, puras. Onko hyvä? Ei. Mikä tää häksi idea? Mitä luulet? Tähän voi vaikka tehdä semmosen prankin, että sä teet ton aika ilkeä perhettä kohtaan tai kaveria, että vaikka tuosta otte yhden tämmösen. Sitten teet tällaisen, niin ettei se huomaa, tai se henkilö, tai henkilö. Joo, tota ei huomaa. Ja sitten laitatte sen niinku takaisin tänne, niinku silleen niinku sitten on niinku silleen vaikka pöydässä, on silleen MIKE? Tai sit istahtaa vaton päälle. Sekin on yksi häksi. Niin, no jos haluat säästää vartalossa liikakaloreilta, niin toki se toimi, vaikka se oli tosi niin kuin, you know, tosi nasty, jos tuon syöisi tuosta, niin mut joo, se toimi perfecto. Jos ei mitään muuta, niin ainakin on makea olo suussa nyt, mutta nytten olisi vuorossa taas vähän niin kuin tusseja ja teippiä. Eli sininen sinne punainen ja sitten pitäisi laittaa se flashlight puhelimessa ja sitten pitäisi nähdä mukamassa kaikki liat ja tällaiset, joten me mennään likametsästykselle. Lennaamani. Tussipurkki. Eli mä nyt koitan, mä joudun varmaan tekemään vähän enemmän kerroksia, kun tää on näin haalea. Eli vähän näitä kun näpyttelee, niin se jää siihen. Ja kun pitäisi nähdä tästä sinisestä, että jääkö tähän budasta ollenkaan. Eli. Pitää toivoa, että tää toimii. Oho, se on eri värinen, kattokaa. Katsokaa sitä. Tällä pitäisi päästä hunttaamaan. Likaa. Niin. No, se mä sanon ainakin itse, että mä näen vaan omia hiuksiani täällä. Se teki sen oikean efektin, niinku värillisesti, mutta mikä tahansa tussi, mikä nyt ikinä onkaan, niin et sä pysty sillä huijaamaan että niinku tiedätte, fake.
Nyt olisi vuorossa jälleen semmoinen ruoka-aiheena, että jos teillä ei ole vaikka uunia, uuni on rikki, niin te saatte helpon mikropizzan. Ja jos teillä on mikrorikki, niin voi voi, sitten ette voi tehdä tätä. Tämä on kuitenkin ideana, että voi tehdä mikrossa nopean pizzan, jota mä ehkä vähän kyseenalaistan näiden ainesosien takia, mutta kaikkia pitää koittaa, ei voi tuomita ennen kuin on koittanut, vaikka toi näyttääkin vähän. Eli mun pitää murskata kaikki keksilliset asiat. Tollanen lopeta ylireagoiminen. Ah, se onkin pehmeämpää mitä mä odotin, mitä? Mä otan käyttää, että se on niinku tiiliski. Ja nyt mulla on 3 pussillista erilaisia. Mä yhdistän ne varmaan noiden noodlesin kanssa. Mä lisäsin tänne vettä ja nyt tän pitää vähän aikaa antaa olla. Ihan niinku silleen, että ne vähän turpoaa. Tässä on mennyt joku 20 minuuttia about. Se on tosta puuromemmeä tommosta. Tuo mieleen vähän se tortilla, mitä me tehtiin yhdellä jaksolla. Joo. Se on nätty. Sitten tasutetaan vähän tätä ketchupia. Riperino pepperoni. Ja nyt sen pitää olla siellä 5 minuuttia. Oi, oi. Pakko sanoa, että ulkonäkö ei ole nyt oikein semmoinen, että muuttuisi heti kauan se jämmee. Näyttääksä samaa kuin siinä? No siis ilman juustoa tietenkin. Tietenkin kun mulla on pienempi, niin se ei ole yhtä kuohkea. Se oli varmaan näin paksu siinä videolla. Koska se teki paljon isomman satsin. Mutta koska tää on pienempi satsi, niin siksi se näyttää tältä. Tahtaa toimii. Maistaa vaan muuta. No ei se oo pahaa. Se maistuu vaan se, että sä syöt taikina. Ei yhtään pienempää. Mä otan yhden palan, mutta se on 3 sun. Okei. Okay. Ihan hyvä. En söisi joka päivä enkä enää toistekaan, mutta ihan hyvä. Joo, ihan hyvä kyllä. Kun tietää vaan mitä siinä on, niin tuo on semmonen Anna vielä yksi pala, mä en ole ihan varma. Mut putos puolet. Tää on hyvä makustaa, että jos niinku haluaa tällaisen snacksin, niin toki. Nopea tehdä, helppo jos tehdä. Jos ei löydy jauhoja, niin noita voi käyttää. Niin. Arvosana. 5/5. Mut joo, toivottavasti tykkäsit tästä jaksosta. Muistakaa painaa mätti, laita tilasta ja kelloa päälle. Ja tältä erää se olisi niin. Moikka! Moikka!